Tämän kerran Lastenraamiksen aiheena on kertomus Jeesuksesta ja spitaalisista miehistä. Se löytyy Luukkaan evankeliumin 17. luvusta. Jeesus oli matkalla Jerusalemiin ja hän kulki Samarian ja Galilean rajaseudulla. Ja kun Jeesus oli tulossa erääseen kylään, häntä vastaan tuli yhtäkkiä ihmisiä, jotka pysyttelivät kaukana hänestä. Minkä ihmeen takia he pysyttelivät kaukana hänestä? Näitä miehiä oli yhteensä 10. Ja he olivat tottuneet siihen, että heidän oli ihan pakko, välttämätön pitää etäisyyttä kaikkiin ihmisiin, jotka he tapasivat ja jotka heidän reitilleen osui. Tämä oli itse asiassa sellainen joukko, jotka joutuivat piilottelemaan itseään ja häpeämään sitä, ketä he olivat ja millaisia he olivat. He olivat nimittäin sairaita. Jokainen heistä sairasti sellaista vaarallista spitaalitautia, joka oli hyvin tarttuva. Ja niinpä ne, jotka olivat sen tartunnan saaneet, niin ne kulkivat yksissä ryppäissä ja saivat tukea toisistaan, mutta muut ihmiset halveksivat heitä, eivätkä halunneet olla heidän kanssaan missään tekemisissä, koska he pelkäsivät, että hekin saavat sen vaarallisen taudin. Sen taudin kanssa oli tosi vaikea elää, ja siksi heidän elämänsä oli hyvin rajoittunutta ja tosi hankalaa ja kurjaa. Ja jokainen heistä kärsi siitä, paitsi että se sattui heihin, niin myös se, että he voivat olla tekemisissä toisten ihmisten kanssa samalla tavalla. Raamatun aikaan spitaalitauti oli aika yleinen tauti, että aika moni joutui sen taudin kanssa elämään. Kun hän oli tulossa, eli Jeesus, erääseen kylään, häntä vastaan tuli 10 spitaalista miestä. Nämä pysähtyivät matkan päähän ja huusivat, Jeesus, opettaja, armahda meitä. Eli nämä sairaat olivat kuulleet Jeesuksesta, sana Jeesuksesta kiiri ympäri ihmiseltä toiselle, ja nämä miehet, sairaat miehet, olivat kuulleet Jeesuksesta ja siitä, että Jeesus voi parantaa sairaita. Ja niinpä kun he näkivät Jeesuksen, heidän ensimmäinen ajatus oli se, että voi kun Jeesus voisi auttaa myös meitä. Voi kun mekin voitaisiin saada meidän sairauteen apu Jeesukselta. Ja niinpä he huutaa, että Jeesus armahtaisi heitä. Mä luulen, että tällä armon pyytämisellä he tarkoitti tässä sitä, että he saisivat tulla ihan kokonaan terveeksi, ettei heidän tarvitsisi kärsiä siitä sairaudesta enempää. No Jeesus rakasti näitä ihmisiä, niin kuin Jeesus rakastaa meitä kaikkia. Ja Jeesus oli valmis tämän yhden huudon perusteella vastaamaan näiden ihmisten hätään. Ja niinpä Jeesus sanoi näille miehille, että
menkää näyttämään itsenne papeille. Ja kun he lähtivät kertomaan papeille, että he ovat, niin, he lähtivät kertomaan tätä uutista, että he ovat tulleet terveeksi, niin he lähtivät ennen kuin he edes tiesivät, mitä heille tulisi tapahtumaan, nimittäin matkalla sinne he puhdistuivat tästä spitaalisairaudesta ihan kokonaan. Eli he lähti juoksemaan ja mennessään he huomasivat, että kaikki ne märät paiseet, mitä se spitaalisairaus oli aiheuttanut heidän iholle ja kasvoihin ja ihan joka paikkaan, se oli kaikki poissa. Jeesus teki Jumalan voimassa sellaisen ihmeen heille, että jokainen heistä tuli terveeksi. Ja kukapa ei olisi siinä kohtaa maailman onnellisin, koska he pääsi siitä sairaudesta eroon. Mutta sen jälkeen, kun he huomasivat tulleensa terveeksi, niin tiedättekö mitä? Yksi näistä 10 miehestä kääntyikin takaisin. Ja hän juoksi Jeesuksen luokse ja hän polvistui Jeesuksen jalkojen juureen. Hän ihan ensimmäisenä kiitti Jumalaa ja kiitti Jeesusta siitä, mitä hän oli saanut kokea. Ja ne kaikki muut 9, ne vaan jatkoi matkaansa. Ja tässä me huomataan, että me ihmiset voidaan suhtautua tosi monella tavalla, erilaisella tavalla siihen, että mitä lahjoja Jumala meille antaa. Nämä 9 muuta miestä, ne halusivat ottaa vastaan terveyden. Ja he saivat terveyden. Mutta he eivät edes kääntyneet kiittämään. Mutta tämä yksi niistä 10, hän tiesi, että Jeesuksella on annettavana paljon enemmän kuin fyysinen terveys. Sekin on tärkeää, mutta Jeesuksella on annettavanaan vielä jotain, vielä enemmän suuremmoista. Jeesus kysyi häneltä, että eivätkö kaikki 10 puhdistuneet? Missä ne 9 ovat? Että todellako tämä muukalainen heistä on ainoa, joka palasi ylistämään Jumalaa? Tämä yksi muukalainen tästä joukosta oli ainoa, joka uskoi Jeesukseen elämän Herrana ja Jumalan poikana ja pelastajana. Ja niinpä Jeesus sanoi tälle miehelle, että nouse ja mene, uskosi on pelastanut sinut. Jeesus antoi hänelle kyllä terveyden, hän tuli terveeksi. Mutta sen lisäksi Jeesus lahjoitti hänelle uskon sydämeen niin, että hän sai kaikki syntinsä anteeksi. Ja myös hänen koko sydämensä ja sisimpänsä tuli terveeksi ja puhtaaksi. Hän ei tyytynyt vain siihen, että hänen ihonsa parani, vaan hän sai koko elämässään kaiken anteeksi, tuli puhtaaksi ja sai iankaikkisen elämän Jeesuksessa. Jeesuksesta tuli tänä päivänä hänen elämänsä Herra ja mä luulen, että tätä hän ei koskaan tule katumaan, että hän juoksi takaisin Jeesuksen jalkojen juureen ja tunnusti Jeesuksen elämänsä Herraksi. Rukoillaan vielä yhdessä. Rakas Jumala, kiitos kaikista niistä lahjoista, joita sä oot meille antanut. Me rukoillaan, että sä annat meille sellaisen mielen, että me emme vaan juoksisi sinun luotasi pois, saatuamme sen, mitä itse ollaan haluttu, vaan me saatais olla näitä, jotka palaa sinun luoksesi kiittämään sinua siitä, mitä sinä olet meille antanut. Älä anna meidän pitää itsestäänselvyytenä meidän elämän rikkauksia ja lahjoja. Ja auta meitä aina muistamaan, että sä oot Jeesus, meidän elämämme Herra. Kiitos sinun anteeksiantamuksesta ja pelastuksesta. Jeesuksen nimessä, aamen.